Tiistain syväluotaavassa, analyyttisessä ja tajunnan räjäyttävässä testipenkissä kanahampurilainen plus maukas kastike. Kyllä. Tässä kuvassa näyttää melko herkulliselle. Sitten kun tuotteen on ottanut pois tästä systeemistä, näyttääkö se yhtä herkulliselle edelleenkin? Ai ai. Kyllä. No niin. Maukas kastike. Amerikkalainen kastike. Pursutellaanpas tämä tähän väliin. Noin. Kyllähän näitä nyt pystyy ihan mukavasti vertailemaan. No, taivuppas nyt siihen, että näkyy jollain muotoa. No perkulee. Siinä on tämä. Tässä on tämä. Aika lähelle samalle näyttää kyllä. No, ei kun testailemaan. Kanaa hampurilaista. Iso! Toi pohja puoli tästä purilla sämpylästä, niin aika lämmin. Oh, somperi miten kuumaa. Oi, että mitenkä maukas kastike. Aika kuivakka on, vaikka toi soosi nyt onkin tuolla välissä. Valmistettu kangas alla suomalaista lihaa, laktoosit on. Minkälaiset systeemit täällä näkyy ja lukee? Ainesosat paneroitu broiler jauhelihaa pihvi 75 grammaa. Broilerin lihaa 31 pinnaa. Suomi suluissa. Korppu, jaa, rypsyöljy, soijaproteiinivalmisteet. Joo. No on tässä nyt siis ihan tota broilerin spoilerin lihaa kumminkin 31%. Maailman paskimmassa burgerissa taisi olla, oliko siinä 7 pinnaa lihaa tai jotain sinne päin. Että on tämä nyt parempi kuin maailman paskin burgeri, mutta eihän nämä nyt mitään kauheita makusinfonioita herätä tuolla ainakaan meikäläisen makunystyröissä.
paljonkohan täällä oli hintaa. Mm. Euro 59 oli. Siinä hujakoilla. Ilman mitään höysteitä, jalmareita tai soosseja. Yms, vaan ihan tälleen. Pistetään 2,5/5. Kyllä. Sitten, odottakaapas pieni hetki. Kokeillaan, saataisiinko yhtään semmoista parempaa makua. Habanero soossia siitä. Noin. Ja Santa Maria Green Jalapeno Hot. Kas noin. Kansi kiinni. Kannen osa kiinni. Ei enää ole ihan kokonainen. Entäpäs nyt? Nyt alkaa kuulkaas jo kanahampurilaisessa olemaan pientä semmoista maun tynkää. Maun tynkää, mikä miellyttää galeja ainakin. Kyllä heti nousee, kuulkaas, pisteellä arvosana. Kylläpäs alkoi ruveta kihelmöimään suussa oikein mukavasti. Kyllä tää nyt silleen, sanoisinko, vähän paremmin syötävissä oleva burgeri on. Kas noin. Siinä se on hyvä soossi. Ei kovin paljon enää ole. Jees. Tämmöinen testin tynkä tähän tiistai alkuiltapäivään. Kello on noin 1:05. Ja tällä lailla. Muistakaa muuten juoda vettä. Terveellistä. Mulla varmaan menee. Kyllä mä varmaan hörppäilin vuorokauden aikana semmoset 3-4 litraa vodaa. Aineenvaihdunta toimii. Noin. Näin. Kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa tiistain jatkoa kaikille kansalle. Moi moi!